Hei, anniskelupassilla todistat osaamisesi alkoholilain tuntemisesta. Anniskelupassia tarvitset, jos työskentelet anniskelupaikassa vastaavana hoitajana. Tässä videossa kerron sinulle, mistä löydät tietoa alkavista anniskelupassikoulutuksista. Koulutuksia järjestäviä oppilaitoksia kannattaa etsiä sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontaviraston sivulta osoitteesta valvira.fi. Valitse ylhäältä alkoholi, anniskelu ja vähittäismyynti ja sieltä anniskelupassi. Sivun alaosasta löydät listaukset anniskelupassikokeita järjestävistä oppilaitoksista alueittain. Tutustu oman alueesi oppilaitosten anniskelupassikoulutustarjontaan. Lisätietoja voit kysyä meiltä koulutusneuvonnasta.